Hei, onks tää nyt se paikka? Joo. Okei. Hei, mut mä en uskalla mennä tosta, koska mun manikyyri menee ihan pilalle. Hei, oikeesti, auta mua. Miksi? Eikö niillä auta satu? Moi. Aina kuolit. Apua! Kille katsojille yleinen tiedotus. Mä olen sairaan nopea ja tässä näyte. Tässä se tulee. Hei, täydellinen tiedotusuutinen. Täällä Suomessa on maassa nykyään kiviä. Katsokaa. Kuuluisa tiedotus ja sinä heräsit henkiin. Mitä sä haluat tehdä? Sitä mitä sä et. Ai servailla. Sitä mitä sä et, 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 sitä mitä sä et. Joo. Siis seuraavana muodossa on Remix Pompo! Aku. Siinä oli minun kuuluisat Remix Pomput! Ouch. Remix. Tänne tulee historiallinen teksti. Markus et Martinus! Eli M et M. Mitä sä teet? Sä teet sen väärinpäin. Kun kuvaa just toisinpäin. Teet toiseen suuntaan. Näin. Mikä toi on? Ai tälleenkö? Just tolleen. No tossa on... Tänne pitää hankkia katuliidut. No, mut kuitenkin tänne nyt on tulossa historiallinen teksti. M et M. Eli sitä ei nyt saatu tähän tehtyä silleen niin kuin hyvin. Miksi mä puhuin täällä oudolla äänellä. Mut siis tätä ei saanut nyt sitä tekstiä tonne tehtyä. Sitä. Tuo. Ei saatu siis tonne tehtyä silleen hyvin. Niin se tulee katuliiduilla loppuun tonne asfalttiin. Mutta jatketaan! Hieno sekoiluvideo. Muhaha! Pei. Lauksen aikaa siirrettiin, se ei tulekaan videon loppuun, vaan se tulee nyt. Ja siis se tehdään tällaisella keltaisella katuliidulla. Tollasella. Tossa on historiallinen lakukisu. Laku! Pizza! Siis kissaa. Tasainen alusta ja siihen nyt tulee. Älä tuohon viereen. Se tuleekin tuohon. Mitä tuossa lukee? Au! Markus! Markus. Olkaa nyt siinä, mutta mä teen nyt hienon tekstin. Mä teen tohon viereen. Videon loppuhuikennus. Tähän tulee siis
M ja päälle. Ja sitten tähän viereen jää toinen M. Elikkä M. Ja sitten tuossa on, miten se etmerkki meni? Noin. Noin. Ja siinä on hieno etmerkki.